pitkä pulsuviikon loppu on lähestymässä viimeistä iltaansa. Huomenna aamulla kello 12 lopetus, jota Juhon kanssa emme sanoin kuvailen pystyy tarpeeksi painottamaan, kuinka iso tämä hetki tulee olemaan. Tällä hetkellä tilanne on se, että olemme joutuneet uhrauksiin. Juho. Eli joudun laittamaan toiset kengät. Ja johtuen ihan siitä, että mä en yksinkertaisesti enää pystynyt kävelemään niillä. Eli se rupesi menee semmoisesti, mun teki mieli enemmänkin hyppiä mun toisella jalalla. Ja ongelma on siis tämä oikeastaan lähtökohtaisesti mun vasen jalka. Ja se on hieman kärsineen oloinen, kuten näkyy, niin maiharit on tehnyt tehtävänsä. Intistäkin varmaan joillekin tuttua jälkeä. Siinä on nahka lähtenyt sitten aika reippaan puoleisesti. Ainoastaan ei vasemmassa jalassa tietenkään, sieltä löytyy oikeasta jalasta. Löytyy ihan tommosia perinteisiä, tommosia ihan kunnon tommosia, mitä noit sanoo rupiksi. Mm. Ja on myös tommoset hiertäytymät ihan selkeästi tässä ihan ympärillä kummaskin jalassa. Mm. Joo, eiköhän me anneta tää anteeksi, ei tätä ihan luovuttamiseksi voi laskea, tilanteet muuttuu, mutta me vedetään nyt tää sen tämän loppuun asti. Itellä kantapää on siinä kunnossa, että ei oikein kävellä pysty. Nää maiharit oli huonoin mahdollinen homma meillä, mutta halvimmat piti ottaa, koska budjetti oli hyvin pieni. Periaatteessa jos olisi löytynyt vaikka niin kuin oikeita kokoa olevat maiharit, tai ylipäätänsä niin kuin maiharit niin kuin tämmöisellä varustuksella on hyvät, että pitäisi olla jotenkin... Samoin toinen on, että pidemmät kalsarit olisi ollut tietenkin ihan kivat. Mm. Mulla on nivuset samanlaisessa kunnossa kuin, tai ei onneksi niin pahassa, mutta hyvin lähelle, kun Juholla on jalkansa. Mites tää olotila tällä hetkellä? Voin sanoa, että väsyttää. Joo, ja siis tässä on jännä just se, että heti kun pysähtyy vähäksikin aikaa, niin tulee vaikea pysyä pystyssä. Ja... Ratikkamatka olikin sitä, että se oli oikeastaan aika hyvä. Me saatiin powernappeja otettua tuossa äskettäin. Meni ehkä vähän yliajan lipun suhteen, mutta annettakoon se anteeksi kanssa. Ei sentään jouduttu fakkiin sen suhteen, 80 sakot olisi ehkä vähän överi, koska meillähän ei firma maksa tietenkään mitään meidän sakkoja tästä reissusta. Olettaisin, että pitkänä perjantaina ei ole tarkastajia. Mm, kyllä minä itse asiassa olen nähnyt jo tänään tarkastajia tuolla pysäkillä. Kyllä, niitä on liikenteessä. Me ollaan kävelty, siis askel mittari olisi ollut helvetin hieno tähän. Siis eniten varmaan kävelyä tapahtuu, mä veikkaisin, että viime iltana suurin piirtein, kun etettiin sitä paikkaa. Kyllä. Mutta tietenkin jatkuvasti, että niinku tässä kuitenkin ei pää kestä niinku kauhean kauan samassa paikassa oloa, niin pitää mennä vähän niinku ristiin rastiin eri paikkoihin. Kieltämättä. Ja sitten mulla ei ajatus pyöri oikeasti enää. Siis tää on niin katkeilevaa, on vaan niin yksinkertaisesti väsynyt. Mitähän mun pitää? Niin. Totta kai kevätaurinko on ollut hyvin vahvasti läsnä meillä valaisemassa päivää tässä koko perjantain. Ja sen huomaa naamastoimme. Joo, en tiedä, ne siis... välittyykö kameralla, mutta ne on palaneet. Joo, kyllä. Ja ihan oikeastaan varoituksen ja vinkkien sana, että kevätaurinko on yllättävän niin kuin kivulias, koska... Sun iho ei ole tottunut siihen auringonvalon määrään ja se ei suojaa niin hyvin. Eli kannattaa oikeastaan keväälläkin, jos tietää menevän retkelle, niin ihan oikeasti ottaa sitä aurinkovaihdetta. Ei se ole mitenkään liian. Kyllä joo, että kodittomuudessa vinkki, että varjopaikat on ihan hyviä. Mullakin on nyt ihan tyylikkäät, en tiedä miten tämäkin taas näkyy tässä menee tämmöiseksi V-logikuvaamisessa. Mutta on siinä pienet rusketusrajat, ei tuossa kamerassa oikein näe, mutta tuosta ranteen kohdalta. No toinen on mulla kanssa, että rohtuneet huulet. Aivan järjettömän tuskaiset tällä hetkellä. Aivan kuin talvipakkasilla päivässä. Miten ihmiset on mennyt? Me ollaan oltu vuorokausi reilu, tai puolitoista vuorokautta nyt kadulla. Me ollaan kumpikin henkisesti ja fyysisesti aivan paskana. Tää yö tulee olemaan mielenkiintoinen. Meidän piti etsiä uudet työpaikat. Joo, mutta mitä tällä hetkellä syynä oli se, että pelottava oli ajatus siitä, että se arkku aukastaan. Koska se tilanne ei tule olemaan miellyttävä millään tasolla. Oli siellä kuka tahansa aukaisemassa sitä arkkua. Mutta... Voi nyt olla. On niin väsynyt, että mä vähän veikkaan, että jopa voi olla ihan vaan vaihtoehtoinen se, että me mennään suoraan sinne. Joo, koska myös sekin, että me jouduttaisiin varmaan etsiä ihan yhtä pitkää sitä uutta nukkumispaikkaa. Ja voimat on yksinkertaisesti aivan loppu. Mm. Mutta illalla on vielä tapahtumaa tiedossa, odotamme ristiinnaulitsemista, joten joo. Otamme nyt hetken lepiä vaan tässä puistossa sitä odotellessa. Jep, ja toivottavasti pystytään nyt käveläessä, siis sehän on... Palataan. Mä otan me nukkumaan näihin kuviin.